Tervetuloa kaikille ja tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tässä videossa pelataan kaikkien tietämän Deadenuksen kanssa. Siis me otettiin Deaden kanssa tästä aivan sairaan hullu peli. Meillä oli ihan törkeen paljon tappoja. Jos me saadaan 500 likeä tähän, niin me luvataan tehdä Deaden kanssa vielä, että joku toinenkin video teille. Mä toivoisin, että enkä olisi laittaa koodia arskaa, kahdella loppuun itemsoppia, koska se tukee meitsiä ja sitä enemmän tulee noita giftipustomeit sun muita, mitä ne menkää laittaa sitä koodia sinne itemsoppiin. Nauttikaa videosta. Mitä maailmassa? Kun maailmassa sitä tarvitaan, niin sitä joo. Mulla on vähän huono kuori. Jere, älä kuole, please. Joo. Miten vitun tätti? Tsuki! Pieni tätä puolta. Mä pakko jättää hiiliä, mä tuntan nyt. Joo. Pakko jättää hiiliä. Mieleen mä lähden vitusti paljon. En mä tarvi. Mä luotan niin paljon itseään. Mä oon pari apua. Mulla oli joku esitysjuttu kouluun. Tehtiin esitys susta. Mitä? Tupla V. Kertokaa opettajalle, sit varmasti on hyvä aihe. Tupla V, vittu! Tätä tupla V, tätä! Tässä on vihu. Tosi, vittu! Tässä vaikka... Mikä vois tulla paratiisi tai luulta? Sä oot vaan tehnyt. Mitä Ferrari lait? Miks tulee äänen? Miks uudes montakin sä esität pelat ohjaa? Siinä näkyy ihan ohjaajan painit kyllä. Ja sit siinä on kolme klippiä, kaksi klippiä kobarilla, missä mulla on mikki päällä. Kaksi kobariklippiä. Niissä kahdessa klipissä kuuluu kobaria, niin kun sinne kobarilla. Joo, ne me ois killaa nyt. Ja nyt mä yritän. Mä etin tuossa. Ei vittu. Mä ihan just siinä. Aina yks ape. Ykkönä. Tai yks siellä lavi. Kultainen spasi, täällä on sulle kliilä spasi. Täälläkin jossain paikkaa. Tää on tupla V-peli. Joo, mä lähden poskeen. Mistä vitusta? Niin.
Oh, you are so good, bro. Mulla on vaan 400 raksaa sit paittaa, että nää vaan varaa mun. Mä vaan varaa tää vähän raksan takia vuonna. Jos olis grappler, mä oisin tappanut näin. Ampuma vahingos päähän, toi äijä just. Tän paskaampu vaan just päähän. Ei ois tarvinnut grapplerin, niin mä oisin voinut suoraan hakemaan. Kyllä vaan poraan mun raksat nollille, kun mä menen ylös. Tää paska. Tarvaa loppupeli yksi. Chicken, bro. Se on siinä puun takana, mä näin sen jäässä, siellä. Riitti, siellä on riitti. Vittu mikä jonne toi vastusta. Mä haluan play. Mä oon vaan se. Toinen ketä tossa tulee. Siinä on äijä, se on seinä. Siinä heti, kun saa laittaa. Tämä on messi. Heräkkää nyt vittu. Miten mä missaan tommosin? Minne vittu? Tila. Olisi grappler. Mennään. On. Tärkeä grappler. Nice, 20 vielä. Mikä tää liian? 38 tappaa tää. Tää pikkua. Avaa grapplerille nopea, niin menee paniikki. Toisella lakia ei voi ampua vahingossa päähän. Tulossa vähän se, toinen osuu. Osuu pitää pumpea. Nice. Vituttaa varmaan tosi paljon tätä. Vittu on iso reivu. Vittu on hyvä vaan. Monta reivuja.
Teillä on kaikilla kultaiset fasiilit, kun mä vien sen. Mä en saa ite kostaa sitä. Grabler nousko. Herääkö? Mitä vittua tekee? Ala vittu! Tää on sen paks... Sitten... Jalkoja läpi. Eikä nää mua. Uus paks. Ei vittu, mitä mä teen? Se kaveri vähän etsii sille lisää rakseen. Mä herään nyt. RPG varoin, ettei tee suicide. Eikä. GG, se tuppua P, pikkun pikku. On paljon me saatu? 42 tappua. 42 tappua, 50 peliä, 50 sieltä rapaa.